bade en räksvåta. Mietse sjabde teba. Chatti manu. Tää palat saavan ottaa suonga. Luvat tässä kontti kuoli. Mo, nu. Na. Voitse tsekka lampas. Tolle kalle järvai. Pillehalle. Häs. Arite. Momrikka. Haste, haste! Väl maatte härvänä skolletäippi vautamatsi! Onja moje! Onja härin on tosun! Tää liihko jätsi. Naki liihkos mosake. Lehkos. Monilla ähtsän sonlas on ja... Mun. Liihkon liihkon. Ale pala. Moonin pala oppa kotkänke. Te porra tie vacho auji paapui. Älä kaiva. Iin aiko fuola hettis. Antakasi. Vähkehanko? Stalo. Ei takkara lee. Nakan sihkari lee. Kehtsä toi luottai. Tainas torra joni ja pääni ja hermalas juelki. Mhm. Tiele muu luottat. Hä? Kaunen tai kaamaki. Moi? Mani? Na iske mulle vatsi. Nuppi kaamaki kuin. No mua lee. Na unohas. Poreja. Momrehka manga. Mutta... Lähetse! Vuostas liekkalki väpäivä mahtsamfas. Ale puoduko ade muuhaka. Momrihka. Jolva filionka. Kuinka juuri vielä tiedä, mingoin? Tervo. Noska mu takas. Muumis täällu. Oh. Na. Noska mu takas. Noska mu takas. Muumis täällu. Is tietli mun niin te saali. Ele viisa. Tievo. Selvä. Nähdään siellä. Kori tuntuu kevyemmältä joka askeleella. Johtuu kai vuoristoilmasta. Että se onkin mehua. Vai että mehua? Miten ihmeessä? Katso tuonne. Muumipappa oli turhan huolimaton heittäessään hatun jokeen. Tässä. Keppi on muotoiltu juuri silinterihattujen pelastamista varten. Anna tänne se. Tartu kuvusta. Olen tutkinut tätä hattua. Voi ei. Mitä löysit? Paitsi kalan. Älä huoli. Kyllä te vielä tapaatte.
Usko pois. Pidäthän itsestäsi hyvää huolta.